Heippa taas kaikille ja tervetuloa Brion matkaan. Viimeksi jäimme siihen, kun kaupunkiin oli tullut jättijuusto. Työntekijöillä oli ongelmia, kuinka kuljettaa se. Lopulta he kuitenkin keksivät ratkaisun. He ottivat apuun punaisen veturin. Mutta entä jos se ei mahdu siitä tunnelista? Meidän on otettava riski. Laitetaan juna käyntiin. Ja niin juna lähti puksuttamaan, kunnes he huomasivat, että se ei jaksa ylämäkeä. Minä autan sitä vähän, noin. Ja niin juna pääsi jatkamaan matkaansa. Katsokaa, tuossa se nyt menee. Voi, sehän jäi jumiin, minä autan sitä. Jälleen kerran jättijuusto oli jäänyt jumiin. Se ei liikahdakaan, no nyt. Juustovaunu kulki eteenpäin hitaasti, mutta varmasti, kunnes se tuli luolalle. Voi sentään, meidän täytyy varmaan auttaa sitä, juusto on jumissa. Juustovaunu jäi kiinni luolaan, mutta automaattinen punainen veturi jatkoi matkaansa. Mitä kummaa, sillähän piti olla juusto mukanaan, missä se on? Ja minun piti ottaa se vastaan. Kuinkahan matka? Hetkinen, punainen veturi. Mitä kummaa? Ja missä on juusto? Tiedättekö mitä? Luulen, että se on jäänyt matkan varrelle. Taidat olla oikeassa. Sillä välin Miisa ja Kaarlo olivat menneet auttamaan jumiutunutta juustoa. Mitä kummaa näenkään? Juustohan on tunnelissa. Ja se on pahasti jumissa. Oh, minun täytyy mennä kertomaan muille. Hei, kuulkaa, juusto on jäänyt luolan suuhun kiinni. Se on saatava nopeasti irti ennen kuin muita junia tulee radalle. Ja onko meillä mitään, millä saamme sen irti? Tästä saatte lainaksi tämän. Selvä, hieno juttu. Ja niin juna lähti kohti juustoa. He ajattelivat, että juusto lähtisi helposti irti. Veturi saapui viimein luolalle. Ja niin myös työmiehet. Ei se lähde tuolla nosturilla. Heidän oli keksittävä uusi idea. Anteeksi, mutta minun on pyydettävä teitä poistumaan. Mutta me yritimme saada juustoa irti. Kiitos kovasti, mutta se täytyy kyllä räjäyttää. Kaikki menivät sivummalle. 1, 2, 3. Viimeinkin juusto irtosi luolasta, mutta se säilyi kokonaisena. Oh, ei kai kehenkään sattunut. Ei sattunut. Juusto lensi tiehensä, mutta vaunut jäivät paikalleen. Veturi oli valmiina auttamaan. Yhteistuumin he auttoivat juuston takaisin lavalle. Mutta sehän ei mahdu mihinkään suuntaan. Minulla on idea. Mikä se on? Minä ehdotan, että jaetaan se kaikille. Kaikki olivat samaa mieltä, että juustoa ei kannattanut kuljettaa muualle kuin suuhun. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään taas. Heippa rallaa!